Morjesta ja tervetuloa tänne Mönkijä Varikon studiopajalle. Tänään meillä on arvosteluvuorossa Mutlite 2 ITP valmistama yleisrengas työkäyttöön. Ja kyseessä on siis Mutlite 2. Ykkönen revikoitiin edellisellä videolla. Tässä on Mutlite 1 paranneltu versio, kaikin puolin paranneltu versio. Ja mikä tässä nyt niin kuin suurin muutos on siihen ykköseen, on se, että kuvio on paksunnettu täältä sivusta tosi paljon enemmän kuin tuossa ykkösmallissa. Eli on saatu sitä sivun, renkaan sivun kestävyyttä paljon paremmaksi. Ja koska kuviossa nähdään, että V-muoto on samanlainen kuin ykkösessä, niin samat ominaisuudet toimii kuin ykkösessä, mutta vähän tehostettuna. Eli rengas on tosi kestävä. Tänne on rakennettu tänne palojen väliin tämmöiset pienemmät valit, tai pienemmät palat, mitkä tehostaa tämän renkaan muodossa pysymistä. Eli kovassakaan käytössä, pehmeällä paineella, tämä rengas pitää tosi hyvin muotossa. Ja kuten tuo Mutlite 1, Mutlite 2 on maailman myydyimpiä renkaita, nimenomaan työkäyttöön. Kakkosessa vielä parannetumpi rakenne verrattuna ykköseen. Kulutuskestävyys on parantunut. Palan kovuus on pikkusen kovempi kuin ykkösessä. Eli vielä parempi kestävyys kovalla pinnalla ajettaessa. Ei juurikaan kulu hiekkateillä, kestää kohtalaisesti myös asfalttipintaa. Eli jos sä joudut käyttämään mönkiä esimerkiksi työkäytössä sille, että sulla on siirtymiä muutakin kuin sitä metsäajoa, niin Mutlite on erittäin hyvä vaihtoehto siihen. Mutlite 2, ihan niin kuin Mutlite 1, niin suosio johtuu pitkälti siitä vastineesta, mitä sä saat rahalle. Eli kyseessä on keskihintainen rengas, mutta kulutuskestävyys on erinomainen verrattuna esimerkiksi pehmeämpi kuvioiseen Wildsangiin, missä on hyvin samanoloinen kuvio kuin Mutlitessä. Eli paras vastine rahalle työkäytössä, niin ehdottomasti Mutlitestä. Kiva, kun kattelit tämän videon. Jos sulla on kysyttävää renkaista, kommentoi tuohon alle, niin vastaillaan tai laita viestiä meidän aspaan info@mönkijävarikko.fi. Mukava, kun kattelit tämän videon. Jos sä haluat jostain tietystä renkaasta tai varaosasta tai lisävarusteesta arvosteluita, niin kommentoi tähän, niin toteutetaan niitä mahdollisuuksien mukaan. Ei kun morjesta!